Ei, mä oon niinku tosi skeptinen. Ketterin. Mä en kyllä taas niinku yhtään odota tätä, mutta no. Ready. Meni. Mitä vittua? Okei. Ottakai Suomi! Iso paska claim. Mä oon China. Tässä on varmasti joku vitun meta, että mistä kannattaa aloittaa. Niin onkin, tää ajan saakka liskuffeita tää peli. Okay. Mitä mun, mitä vittua mun pitää tehdä? Sä lähetet trooppeja jonnekin. Menkää vittu tuonne. Sä voit sitten stackkää niitä samaan paikkaan silleen, että sillä on vahvempi defense. Aa, niitä on tälleen. No joo, vittu, yes, selvä. Vau, wow. Ai mitä gameplaytä siis oikeesti. Niin, mutta oota vaan, kun tulee ne taistelut, sä et tiedä millaisia ne on. Yhtäkkiä ne se vasta onkin intensiivisiä. No ihan varmasti on. Antti miettii oikeesti niinku niin. Antti on ihan turppa kiinni tekee se jotain. Se tryhard on siellä ihan vitu kulmasa tuoli. Hetkinen, mikäs tässä on homman nimi? Eka on drafti. Siinä pystyy jotain deploya. Omistetaan niitä tuolta. Sitten on attack. Blitz! Mitä vittua? Siinä voi valita, millä tyylillä sä attackkeet. No niin, nyt mitä mä... Miten tää toimii? Tää voit valita... Ei isä vittu. Oho! Kato perkele. Jysähti. Tota... Fokko farsa, mä en näe mitään. Okei, mä vissiin tuhoon. Kuole paska. Ha, Fogo Forissa vaan tuli 8 truppia yhtäkkiä sinne naapurivaltioon. Hello! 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 Tää ei oo nyt kauhean kutsi kyllä niinku kieltä. Ei oo kutsi, mä en halua. Tää mun tilanne ei oo kauhean kutsi just tuntuu, et mut vaan piiritetään tänne vittu. Ai sut piiritetään vai? Ai sut teitä piiritetään! Mun ruudun saatanat! Tähän etu vähän salti. Eli ei. Sulla on nyt tota noin niin... Vähän ollaan suolasta siellä vissiin. Ehto lähti vittuun. Ei vittu paskaa. No niin Eri, mikä on sinun liikkeesi? No kun mä en oikein tiedä miten tätä vittu peliä pitäis pelata, mutta niinku... Kukaan ei tiedä, se tästä tekee ihan hauskaa. No vittu mä saatana raiskaa ja kaikki vaan vittu nyt meissä. Nytkö tulee Antin World Wide. Antti goes Antti World Tour. Jaha, sinne blump saati tota. Ai. Edi. Jaha. Fuck, vittu! Yes. se oli siinä, no niin. Ketsino! Me oikeesti pelaat tuota passia. Vittu 89% vittu. Bruu, äijä kusi se oikeesti. Tätä ei muuten pelata toista roundia, toi ihan perseestä. Ja sieltä lähtee Antin Conquer. Antti. Jörni. Älä. Oppa! Oho! Oh shit! Ei. Jeetus! Defeated! Oh no! Oli just lähdössä Edin kimppu ja sit sä niinkö... Mä oon vähän ahdistettu, tuolla on nyt täällä Tunisian mantereilla. Lievästi. Mä lähden Anttia karkuun. Tervetuloa. Jaha. Oi vittu, tää on paska peli. 90% vittu taas. Ja se kusi. Joo. Ja mä 2 kertaa mä hyökkäsin sinne vittu Ukrainaan 90%. Mä mikä vittu Antti tuo on? Mitä helvettiä? Jaha, sieltä tulee saatana Blitzkrieg-sotakone, mitä vittua? No niin Antti, voi... Sieltä Miika, sen... sulla on nyt se Ukraina viimeinen rintama, joka voittaa sen mitä koko armeijan. Vittua? 27, bro? Siis mistä vittu nuo troopit tuli? Onko ne vittu vai...
se tuli niin paljon burgermiehiä jenkeistä sinne täyttähän mahaa, mitä vittua. Sanotaanko, että tää vähän niinku romahtaa kasaan tää niinku homma. Tuo oli paskapeli. Peruna tuli sieltä vitun pohjoisesta. No jaha, sinne tuli taas vittu 29 truppi. Oho. Mä ennakoin sieltä vaan niinku tuut ja rymisut läpi. Sori nyt vaan pojat, mutta mä ennakoin kaiken. No jep. The world domination. Voi vitsi. Ei voi mitään, mä olin vaan parempi. Joo, better player wins. Mennään pelaa tai vittu muut. No niin, mitä me ollaan? Mitä me ollaan? Munia. Mä ollaan munia. Munia, tää on varmaan tosi hyvä tää. Bonk! Jahiiu! Ei vittu. Mun munalla on vene. Mitä vittu? Hei! Bro! Oppihan ne pojat. No nee. Ei muuta kuin 7 strokea. Santista tulee aina näin suolainen, kun me pelataan. Oh-oh. No hei, muuta kuin vittu, let's fucking go! Oh no. Me ollaan sylit! Let's go. Pitääkö tästä päästä yköisellä? Mitä? Onko se mahdollista? En mä tiedä. On se, mä pääsin! Ei vittu! Voi! Noniin. Ei sitä vittu mene! Ei! No niin, Perula, sä pystyt miten siihen. Miten vittu siitä pitäis päästä? Laukasta tosta. Vittu, mä menin ihan väärään suuntaan. Okei. Ei vittu mene. Eli sulla on välillä ihan vitun tyhmiä ideoita. Ui rahaa. RNG oli puolella. No niin, Miika. Tule kanssani tänne. Ei, sä et pääse! Miten viitautus? Sieltä oli poikintain. Ei vittu. No mihin ykkösellä johtoo? Viika pääsi. Perkele! Mikä homma? Voi vittu! Mä menen tuosta. Ei! Viika pelaa sä Fifaa täällä. Jep. Jehehehe! Nyt ei mennyt Viikalle hän nyt. No mä takas viimiseks oli. Ei vittu. Moro! Kiitos. Kai. Käkkäy. Eetu antanut vähän peliä. Ei helvetti. Eetu. Let's go! Thanks. Pikkuhiljaa. Vittu tähän mäkeen. Voi perse. Ei vittu. Sinne meni Antti. Let's go! Minä ei, muuten mene eka. Kuka oli eka? Anteeksi, laskit sen, että se muna pomppaa siitä juuri. Antti. Ei jumala. Ei kukaan ole. Antti, miltä tuntuu, että kukaan ei vittu, niinku, kukaan... Bonk! Oh my god! Ei vittu! Miika kusi. Oh. Mä melkein pääsin sinne. Mä haluan yrittää tuon, vaikka siihen menis 10 vuoroa. Ei! Älä. Hyvä Miika, toi on se asenne. Mä menen tästä! Kuuluu pelaan. Vittu! Noin! Ei mitään. Mä lersiä. Mä tuun! Wuhuhuhuu! Let's fucking go! Edi. Pönistä. Näkee täällä, kun on vähän suolaa. Jou. Here I come. Hei, Tuli Edi, anna tulla. No, anna tulla, jymäytä. Ne saatana, mä en. Anna tulla. Anna vauhtia. Do it. Ei jatunut yhtään. Mä pääsin takasodalle. Your mom is superior. No joo, ei muuta kuin let's fucking go. Ei muuta kuin vaan... Ei muuta kuin... Ei muuta kuin 11 strokea. Katsotaan kuka on kingi, katsotaan kuka istuu sen ykköspaikalla. Se on minä taas, 2 peliä putkeen. Mä olin melkein. Ja tämän takia Antilla ei ole tyttöystävää. Tää oli par oli 5, no niin nyt sit pelataan yks normaali collision mode peli. Ei. Pitäisikö meidän vaihtaa peliä tässä? Ei kun ei tota saatana... Vaihdetaan peliä. En mä tiedä, siis tää on... Mä en tiedä tässä... Ei. Ei jos äkkäni niin mä perseet pyllyn, niin huomaa, että kyllä kreatiivinen kuulella. Mulla ei luovuuden kukka kukoista, ei niinku mitenkään. Jos pitää saa pyytää mitä tahansa. No se on päivitetty nykyään. Mitä? Choose one of each to make the best t-shirt champion that you can. Dunk very good.
En mä saa mitään hyvää näistä asioista. Tää on ihan loistava. Mitä vittua? Jaha. Search of Fury. Ei saatana. Versus. Ah, smaket ihan. Ei. Tää on paha! Tää on oikeesti paha! On se päivystäjää, no jäsmarketin jonossa. Noo, jäsmarketin jonossa. Pitäisikö ostaa toi paita legit, kun sä voit ostaa? Tää on oikeesti aika hyvä. Ei. Ei tämmöstä. Abogus. Ei. Nyt tulee vitu viimeinen vitu pettymys, kun tästä ei tullut mitään hauskaa tästä punomasta. Siis tossa on kaksi asiaa, mistä mä oon tosi niinku... Kokkolahana vesi ja tee. Passionate about. Se on yhtä myrkyllistä sitä, mä tässä vähän niinku... Jos on se Amogus kuvaa, niin Amogus. Se olisi ollut parempi. Mä tykkään voita heti, kun mä sain tuus kuvaa. Amogus, Amogus. Ei se kertaa Amogusille. Mä olisin pitänyt äänestää itteeni, vaan vittu mä oon idiootti. Ei mua kiinnosta, mutta äänestää paremmin. Niin mua kiinnosti, ei. Sitten menee itkemään tän jälkeen. Jep. Jep, mä menen itkeen. Mitä vittua? Mikä vittu siinä? Mitä siinä on? Kyllä mä ottaisin tuon painan, ehkä mieluun. Oli, siinä oli semmoset psykoosifiilikset, että... Amogus! Tota vitu sammakko tuolla vasemmalla, Ei tästä samalla striimin laatu meni, mä en saa selvää mitä se on. Karlipy on vaan musta. No Karlipy on, Karlipy pani ruskeeta viivaa. Tää on et mitä Amogus vaan. Muija tossa Amogus painaa sillä, että tää vitu vihasta. Jee, vitu demoninen. En mä tiedä mitä tässä niinku valitsis, kun ei nää mikä toi toinen on. Mitä siinä on siinä painassa, mä en tiedä. Mä voitin tää erään sen takia, että silleen kaatulas. Vihollista ei näy. Et, mä vaattelin, että laitetaan kaikki pelit. Saatana. Ei voi mitään, Winner. No nee. Versus. Toi nää mitään. Kumpihan? Ah, shit! Tää on vittu paska. Oh my god, tää on paha. Jos tossa, jos ois Amogus ja toi vitu haamo, niin sitten olis kyllä niinku... Ei joo, saa... Joo, mutta tähän ettei kohannu niin paljon. Ei. Jee. Tää oli aika oppia. Siis oikeesti mä olin mitä vittu? Kansa vastaan. Pieksit itse, saatana. Tän takia ei kannata olla liian hyvää tää peli. Jep. Moving on. What a caveman said. Oh, me... Ei. En mä oikein tiedä malpoja Mitä? ei sitä Amogusta saa lypsittyä, niin ihan loppuun. Näkyy sitä joka paikkaa laittaa, niin kuin se tässä näin olisi. Kosta pääs. Oh shit. No nee. In the final round, you can give out one gold, one silver, and one bronze medal to your top three. That's practical, Klahanove.
Rally kersa. Mikä ei mennyt jakutemmille? Okay, let's bring out those medals. Bronze. Here's the silver. And finally gold. Okay. The points are the answer, so... Oho, oho, sieltä tuli. Mihin se yltää? Okay, let's see those final scores. Oh, ja, se oli ihan kökkö tuo pistetilanne. No kyllä se yltää. Ahaa, mokus. Ihan sama on kysymys. Oho, suus. Aika sus voittaa. Поговорка. Родной земли умри, да не сходи. Но хей. Окей, elikkä niin, jos mä nyt tulisin Discordiin, родной земли, niin tulisiko umri, joku mun kanssa lolia? Mä lupaan, että mä en lähde askiin tällä kertaa. Mä näytän teille. Mitä tää sampanen, eikö muumilimsaa perkele? Joo, tää on mun ensimmäinen peli taas kuukauteen. Quinni, tiedätkö sä kuka sulla on vastassa, bro? Tiedätkö sä kuka sulla on vastassa? FF. Antti Turpakin. Itke lisää. Hei, mitä tapahtuu? Mä en näe, mä en tiedä mitä tapahtuu. Mikä saa? Mama and race no bitch. You've done this. Mitä? I can't believe you've done this. Ei jumala, mä en näe näitä minioneita. Se on vähän paha. Mä... Me... Onksä ette fittaa? Mitä vittuun siellä tapahtuu? Okei, okay, tää on jo paremmin kuin viime kerralla, elikkä mä oon vahvistunut viime kerrasta. Jep. Jaa, tässä on jono. Vittu, jos tullut läpi tosta. Mikä mun farmi on? No ei tää kolla kovin hyvää oo. Onks tää flashy? Hyvä on. Ihan tarpeeksi. Musta tuntuu, että mä kuolen tällä rammuksessa. Missi sä vaan kuolet? Mä vaan kuoli. Jaha, täällä ei, potista vähän jengiä vissiin. Se on botti. Ei mit... Eikö tulla kun onkin se cooldown ja... Sä pelaat Quinnia ihtiten kanssa. Sä laitat mulle ei kerran, vaan kaksi kertaa, että istu. That's it, PRP. Mä käyn tekemään mun sun voimaantumisrit. Mä tapaan tuo Quinn. Se sanoo mulle ei kerran, vaan kaksi kertaa, että istu. Tappaa mut vielä kerran, niin mä spoilaan Konosubaa. Mä spoilaan Konosubaa endingin heti, kun tuo satana tappaa mut vielä kerran. Nice. Joo! Jaha! Me ollaan anti-gamereita. Täällä on rammus, mä en pääse sinne. Mä vaan ihan kuolen tälle, I guess. En mä kuollu ees, okei. Voi vitu vammane! Sä vitu kringiäs neineen nimellä, FNC Darkmans, MADF. Kaikki on ollut joku tiimin nimi tuossa, se pitäis kyllä vittu muljottaa. Miks kun mä tuun pelaamaan, niin mulla on vittu ranger toppi vastassa. Onko mä siis mistä chanssiä tappaa näitä, jos mä tuun botti? Mä luulen, että ei. Jos mäkin tuun. Ok. Ehkä. Sit meillä ei ennenkaan ajo chanssiä, jos mäkin tuun. Mikä homma? Chanssit vaan huononee. Mäpä tuun apuun. Noni, hyvä Eetu, hyvä, jäi. Tein paljon. Mä olet sinne. Jep. Me ei hävitä tätä peliä. No he todellakaan. Ei vitus. Mä oon jo voittanut. Jaa, sieltä tullaan taas. Pitää hauskaa. Krohpyy, vittu. Älä tuota kiinni! Jumalauta pojat, mä tein sen. Hyvä. Jaa, jinksiulti ja headbutti, niin justi. Tee sitä vittu paskaa, sit. Mä nyt väläytän sitä masteria. Ei mitään, mitään. Op. Tappakaa tuo vittu Quinn, mä en jaksa katsoa näitä vittu ranget toppeja. Mä sitä voi tappaa mut. Vittu, mene ja tapaa! No, ei se oikein onnistu. Menee, tulee! Voi vittu. Missä peruna? Mä tullu.
Vittu, mähän tappasin tuon melkein yksi. Melkein... No, on sehty, mutta jopa yksi. Jaha? Käytty tuo liike oli! Sillä on uusi ulti. Okei, okay, mä lopetan lulin pelämisen. Rammuksen ultia on muutettu. Jep, se on sunne bojoin. Joo, se on siinä. Mä en voi pelata lulia kyllä. Oho, peruna jumala, kysymysmerkki. Joo. Oh my god. Oho, Miika jumala, oho. Oho! Literally insane. Joo. Joho! Tankkaa minion. Joo, ne tulee. Joo. Oh-oh. Mä missasin muu. No niin, go next. Mä mennään vielä yksi. Mä en hyväksy tätä mä vittu. Mä en tuu kyllä seuraavaan ei, kello se, niin se yksi peli, se ei se yksi peli mitä mä menin. Mulla on vittu Ignite Quinnin kanssa topissa. Et sä, niin, sä kyllä ymmärrät. Joo, mut en mä tuu. Kello on jo 2. Ei, come on. Et sä haluu bänni. Tiedätkö sä kuinka monta accountia mulla on? Niin, mutta silti. Kyllähän sitä silti tutkatuu. Ehkä. Tiedätkö sä, mä pelaan Gwenia. Mä en pelaa ihmitä tässä vittu Gwynnillä. Mulla ei oo mitään vitun kaduttava. Mä voisin vaikka tappaa tuon Hyllaf ja mä en silti katuis sitä. Ah, Miikka olikin se oikein Rios. Jep. Se mut haluaa tappaa niinku. Se on nyt joka voi kuolla. Selvä. Jumalauta, mehän tapettiin. Jep, mä otetaan Drakea tästä. Sitä tekee Drakea paljon damageita hemorrakea, mitä vittua. Niin. Mä otan tohon gigaa nopeesti. No jos toppidärys pystyy soloa baronin, niin se on vähän... Bruh. Hyvä, holdakkaan niitä, niin mä en ei, to. Ei vittu, mä oisin saanut... Mä spawnaan ihan just. Mä oisin vaan ultaa sekunokuppi, minkä peruna heitti. Voi pers. Nice. Mä saan tätä kiinni, kun mä oon niin hidas. Ehkä saan tämän kiinni. No niin, nyt mulla on power spike. Joo. Insane. Joo. Joo. Eissi. Tuntuu niin hyvältä aina ultata joku, joka on 20 HP. Niinku, se tekee niin paljon. Mä voit tehdä mitään. Me tappaa ne kaikki. Sä oot se Diamond Pro Grandmaster Challenger jätkää vittu. No joo, mutta mulla on pieni humala päällä. Niin, jaa. Eikö teillä yksi treeni vittu ainakin humalassa viikossa? Oho. Oho. Ihan ok, ei siin. Alvoos. Ei mitään, niillä oli Quinni Ikritakas topissa, eikä me voitettiin tämä jossain pysyläkitys. Thank you.